voidaan katsoa, että missä muussa kuin koulussa voidaan opiskella. Oletteko te opiskellut jossain muodokoulussa? Joo, Kiasmassa. Annantalolla. Kaupunginmuseossa. Kirjastossa. Okei, okay, kiitos. Tää kuulostaa ihan mielenkiintoiselta. Niin. Ensin kun on käynyt opiskelupaikkoja. Mennään etsiä lisää. Joo. Hei, meillä on teille asiaa. Oletteko opiskellut jossain muodokoulussa? Joo. Ollaan tehty retki eri paikkoihin. Vaikka metsään. Ja tabletteja ja puhelimääkin voi käyttää hyväksi. Ai. Okei. Kiitos. Kiitos. Moikka. Oletteko te joskaan tehnyt matikkaa jossain muualla koulussa? Ikinä. Joo, ollaan. Me ollaan oltu metsässä laskemassa risuilla ja jäkävillä. Mennäänkö kokeilla? Minkälainen elastus sulla on? Melkein 16. Oikein. Yes.